Hello everyone, this is Original Next Level Gaming's Fine Wins, Jarez37 plays, and today we are trying a VR game called The Visitor, or this is more likely to be a VR experience. Experiment. I don't know, you don't play. Yeah, my sanity. Okay, so let's see how do I manage to stay alive. Okay. Bed. That's my bed. Okay. Nothing happens. If this is a jump scare game, I'm going to beat you up. I hate jump scares. I'm already scared. This is boring. I'm already scared. This is boring. I'm just waiting for the surprise. Somebody's gonna get so pissed at us. There's someone coming. Maybe. Yes. She's, or it's walking kind of funny. Shit. Thank God there's no heart rate monitor on this game. More noises. I'm starting to hunker down. Okay. If you're too scared, you're gonna always end this. I think when the first jump scare comes, I'm going to end it. Don't do those sounds. Ding, ding. Happy thoughts, happy thoughts. I'm just sitting on my bed. What are those moving? The chess piece. Do you play with him?
What the? Mä sanoin, että sun kannattaa lopettaa varmaan ennen kuin lentää seiviin. Fuck. Jani suuttuu. Hän olisi kylläkin sun määräkin. Tässä käy uuden. I don't like this. I don't like this at all. You can end it, man, if it's too much. What happened? Hey. Jare. Oh, no. Nothing. Man.
Paljon mä saan? 13,650. Joo, huomasin. Plan. Mä en tiedä, mä sen bonuksen tässä. Tässä oli ilmassa semmonen viheriä laatikko. No yritetään antaa sen Onko nää oikein pää? Älä auta. Ei jäs. Seized.
strong level. No! Come on! No! No! Hey, go. Come on! Kyllä pääsee nyt leivoon. Ei tarvitse 5000 pojua enää meitä. Mitä helvettiä tällä tapahtuu? Tätä ei helvetin rakennetta. Joo, kun huono kai. Mä yks ja sitten niinku vaan. Nyt niin, mutta miksi? Se
Kahta miehen varmasti. En. Niin on, mulla on tossa huono. What? Se meni. Mistä? Ups, olipa lähellä. Oh, mistä? Ah. Damn. Ai mulla on taas tämä. Mistä? Ohu. Tut hoit. Ohoho. Yep. Se oli. Se oli ihan liikkaa. Se oli tavallaan ihan liikkaa se tunti jo päästä. Näinpä. Se oli hengittää enemmän. Kuivat jaa. Niin, no se oli kaksi teijä tai. Se oli aivan liikkaa.
Hyvä päättyy. Tappii. Voitko saada yhden parissa? Repiä. Tässä. Se kyllä saa lisää pistettä tuolla. Tulee eikä Iron Man 3. Ei varmaan. Ei kovin hyvä kompo. Ei. Ase halusin kokeilla, että saisi niinkin... Meiltä viskelis niinkin vähän. Raiva. Tuli tulee se laulu. Muutoston! Se on niin hiaasi, se ei tee mitään vahinkoa. Niistäkö se kaksi targettia, se toisen vielä taakse. Sitten vaan kun otat toista kiinni, niin yhtäkkiä se onkin vieressä, että se ei kuollutkaan. Se on näyttävää, se ei toimi tuo ruoska oikein. Ei, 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 ei,